No niin, moro. Hei, käydään tänään läpi merkkaritutoraali, eli merkkariopetusvideo, miten kantaa merkkaria. En sano, että on kaiken kattava täydellinen ohjelma tai opastus, vaan tää on mun näkökulma, mun vinkit, miten mä oon asiaa tutustunut, miten mä oon opetellut tämän asian, miten mä oon opiskellut tämän asian. Niin käydään nyt tosiaan läpi sitä. Niin lähdetään numero ykkösestä liikkeelle, eli suoraan asiaan. Eli nostokorkeus, eli tarkoittaa sitä, mihin korkeudelle sä säädät tämän aisan. Jos tähän voisi jonkun vinkin sanoa, niin on se, että mieluummin pikkusen liian alas kuin liian ylös. Kun se, että jos on liian alhaalla ja sä nostat sen, niin silloin se ainakin tulee periaatteessa, kunhan jaksat nostaa vaan sen. Mutta jos se on liian ylhäällä, niin silloin se raahaa maata ja sitä hommasta ei tule mitään, matka loppuu siihen. Niin. Tähän ei nyt sinänsä mitään nyrkkisääntöä, koska tähän riippuu sun kengät, kaikki mitä käytetään, mutta esimerkiksi tämä korkeus, mikä näkyy tässä, niin tämä on ihan soppeli itselle. Voisi olla ehkä yhden ylempänä, mutta taiteelle ihan soppeli, eli mihin se tulee tähän johonkin rintaan. Sitten jos katsotaan, kun mä nostan tätä, mihin korkeudelle se nousee, niin siihen jää varaa, mutta tähän kannattaa ottaa huomioon se, että se saisi olla melkein yhden ylempänä mulle jopa nyt. Ottaa huomioon se, että kun tulee tarpeeksi painua, niin sä painut pikkusen kasaan tässä. Muutaman sentin painut kasaan tässä. Mutta nostaanpa tää yhdellä ylemmässä, koska se olisi parempi. Näin. Eli tää voisi olla ihan soppeli itselle. Eli nyt katson tää maavaraa, mikä tänne alas jää. Niin. Siihen jää sopivasti. Se voi pikkusen kallistella ja keikistellä. Mutta jos otetaan huomioon, että pikkusen kainun pasaan, kun tulee painoa, niin se ei ole liian korkea. Tää on se mun korkeus. Mä oon kantanut tää joskus ylempänäkin, mutta se on liian ylös itselle taas. Ja tosiaan tähän semmonen vinkki, että kaikki merkkarit on erilaisia, omanlaisia, niin kannattaa melkein mitata tästä alalaita mittanauhalla tuonne maahan, niin tiedät sen korkeuden, kun sä menet kisapaikalle, niin sä voit laittaa samalle korkeudelle tai uudelle salille. Jos löytyy 3 metrin mitta vaikka mukaan tai joku mikä tahansa, niin sä voit mitata aina sen korkeuden, niin se on aina sopivalla korkeudella itselle. Ja yksi vielä käytännön vinkki tähän, niin esimerkiksi OSG:ssä on joskus auton kantoa tai auton ympärirakennettu merkkari, niin siinä tapauksessa kannattaa ottaa huomioon se, että se liikevarta on paljon isompi, mitä se heiluu, siinä on ne kumirenkaat, niin silloin jos se vähänkin tökkää tai jalka maahan, niin vauhti pysyy siihen, niin silloin kannattaa säätää jopa pikkusen yhden liian alas tämän aisan, että se nousee vähän ylemmäs kuin liian alas. Ja se vinkki, että jos kisapaikalla epäröit, tai se treenipaikalla, kun uusi merkkari, että onko tämä sopiva, pitäisikö laittaa yhden alemmas vai yhden ylemmäs, niin suositellaan, että yhden alemmas mieluummin, kun pidät siinä, mikä on vähän sillä kyseenalainen. No niin, ja seuraava vaihe on alle asettuminen niin sanottu, miten asetan tänne alle. Itse tykkään tosiaan pitää ehkä pikkusen alempana niskassa tää niinkö merkkaria, mutta totta kai siihen vaikuttaa paljon tää aisan paksussa, miten se asettuu, mutta tärkeintä on se, että se ei pääse vyörymään siinä puolelle eikä toiselle. Eli ihan perussimppeli niinkö niskakyykky tehdään tangolla, niin tänne keskelle asetetaan. No sitten seuraava vaihe on käsien asento, mihin pannaan kädet tässä merkkarissa. Mä suosittelen, että opettelee sen, että pitää tällä sivuilla käsiä. Joku pitää tällä pystypalkissa tällä tavalla, mutta taas siinä on se riskinä, että sä pidät pystypalkin, niin saattaa lähteä niin kuin keinumaan tämä paino näin. Taas jos sä pidät tällä sivuilla, niin sä voit tähän hallita sitä paremmin, tämä keinumisliikettä suomilla käsivoimilla kanssa. Mutta tähän suurta osin vaikuttaa se, mihin kohtaan pannaan kädet, se, että kuinka leviä tuo merkkari itselle on. Mitä kapeampi merkkari itselle, sitä alemmas mä voin laittaa, koska silloin mä saan mun selän niinkö lavat niinkö tiukkaan. Mutta jos on kauhean leviä, niin mun selkä kans aukeaa tässä ja mä en saa enää kauhean tiukkaan sitä selkää, niin mä joudun laittaa vähän ylemmäs. Niin tämä merkkari aika leviä itselle, niin mä joudun laittamaan aika ylös tänne kädet tässä merkkarissa. Mä saan selän tiukaksi ja kyynärät päät vähän ylemmäs. Mä tykkään kans laittaa tällä tavalla, niin mä saan vähän lavat ylös tonne ja epäkkäät vähän näin ja selän paljon tiukemmaksi, jolloin se ei heilu niin pahasti niskassa ja se on tukeva kanta. Se on tärkeää, että se on tukeva kanta. Ja sen jälkeen käsillä voi joko työntää tai vetää merkkaria. Se auttaa saamaan sun selän tiukaksi. Itse tykkään niin kuin levittää, niin kuin työntää. Näin ja samalla pikkusen jopa eteenpäin niin kuin työntää näin. Mitä he tekee on se eteenpäin, kun työntää. Varsinkin kevyillä painoilla, jos merkkari on suht nopeusmerkkari itselle, niin sä saat sen momentumin, kun se lähtee vähän niin kuin keinaa eteenpäin, niin se paino vetää sua itsessä eteenpäin. Mutta on ehkä semmoinen next level juttu, mutta tärkeintä, että sä joko vedät tai työnnät ja saat tiukaksi sen selän sinne merkkariin. Eli ollaan tässä vaiheessa. Ja tiukkaa. Ja samalla kun sä työnnät tai veät, niin kuin huomaatte, niin yleensä semmoinen pystypalaakin, niin saatte näin ylimääräisen pois tästä. Jolloin se on paljon tukevampi kantaa kuin se, että se tekisi heilus miten sattuu.
No seuraavaksi jalkojen asento ja nostovaihe. Niin jalat mun mielestä olisi hyvä pitää niinku suht kapealla, ettei se nostovaiheessa ole liian leviä, mutta ei liiankaan se kapea, vaan semmoinen niinku kevelyasento. Ja kevely ylipäätään tässä merkkarin kannossa, niin pitäisi olla aika kapeaa linjaa. Että jos se on kauhean leviä, niin silloin se lähtee näin ja silloin se menee pilaalle se homma. Ja nostovaiheeseen kuvataan vähän sivusta päin lantiota sitten. Nostovaiheeseen mennään, eli siinä on tärkeää, että niin katsottiin, jalat on oikea asentosa. Ei liian leviä, mutta ei liian kapialakkaan, mutta semmoinen hyvä kävelyasento niin sanotusti. Et se on mahdollisimman tasasta se kävely, että se ei keinu puolelta ja toiselle. Mutta tärkeää tässä nostovaiheessa, että otetaan kunnon hapeet ennen kuin nostetaan, koska paino saattaa olla aika paljon, se joudut tekemään semmoisen 1/4 kyykyn. Niin kuin huomaatte, siis on maksimipaino isommilla kyykkyraudulla, niin että se on kunnon hapeet ja keskivartalossa hyvät pidot. Ja mä suosittelen tämmöistä tekniikkaa, että saat hapeet ja työnnät niin kuin lantion sinne alle ja sitten niin kuin nostat. Näyttää tältä. Jalat keskelle alle. Selkä tiukkaa. Sitten lähettäis liikkeelle. Eli ota vielä yhden kerran. Jalat on keskellä, suoraan tuossa aisa yllä, vähän niin kuin kyykyssä, selkä tiukkaa. Tuomari on antanut tässä vaiheessa jo käskyn, että kilpailet valmiina. Siinä vaiheessa voi jo... Tää lantio on tuonne eteen. Se eteen, jos sulla jää persi tänne taakse, nostat näin, niin silloinhan se menee kyllä pilaan. Nytkin vihlaa selästä eteen. Sä lähdet täältä. Näin, ei. Se ei hyvää huomenta, vaan... Näin. Hyvä. Sitten seuraava vaiheeseen, eli... Mennään siihen, että miten lähdetään liikkeelle. No niin, nyt kun ollaan käyty kädet, niska, aisakorkeus, nostovaihe. Seuraavaksi on alkuvaihe. Ja tärkeimmistä kans noiden muiden vaiheiden lisäksi, koska tässä voi monesti sössiä se homman. Tärkeintä on ehkä lähteä niinku rauhallisesti liikkeelle, pieniä askelia. Ja sitten kun tulee se varmuus, sitten lähteä kiihyttää ja ottaa isompaa askelta, pidempää askelta. Muistaan kaikki edelliset vaiheet, selkä tiukkaa, jalat keskelle, lantio alle. Käet oikealla korkeudella ja työnnät tai vedät ja... Näin. Niin kuin tuossa huomaatte, niin mä otin ensin hapeet, ehkä pidätin sitä ehkä sekunnin tai kaksi, sitten aloin hengittää tasaisesti. Tää tasainen hengitys on erittäin tärkeä, sä koen pikkusen hengiä, mutta kore pysyy koko ajan tiukkana. Otetaan vielä yhden kerran uudestaan. Niskassa hyvässä asennossa. Tunnet, se istuu hyvin tuolla hartiat epäkkäin kohdalla. Puristat tai vedät lantioa alla. Jalat on keskellä ja... Ja rauhallinen alkukiihdytys. Ensimmäiset askeleet on tärkeät, ne on lyhyviä ja semmoisia teräviä. Ja sitten sä tunnet, että nyt tää lähtee rullaamaan. Sitten voit ottaa rohkeammin pidempää askelta. Se on niinku se keskivaihe oikeastaan. Että sä tunnet, että sä lähtee niinku rullaamaan. Sitten voi ottaa vähän riskillä, vähän niinku, tai niinku, ei välttämättä riskillä, mutta ottaa niinku pidempää askelta, kun tunnet, että tää on niinku varma. Että jos alussa lähtee jo kauhean vauhilla, niin silloin se homma kaatuu. Se on yksi niinku vire, mitä monesti voi tehdä. Sitten, jos on vaikka niinku superjoukki, 20 metriä kannetaan, 500 metriä painoa, niin semmoinen vinkki, että loppuvaiheeseen, niin sanotaan muutama metri ennen loppuvaihetta, 5 metriäkin ennen loppuvaihetta, niin pystyy ihan rohkeasti lähteä niin kiihyttää enemmän sitä painoa. Lähde vaan rohkeammin kiihyttää sitä loppua, koska keskimäärin, kun treenaatte, niin te huomaatte, että se on 2 metriä, kun se alkaa huojumaan, niin sä vielä meet eteenpäin, niin loppua kohden voi pikkusen vetää kiihytystä vielä siihen enemmän, koska todennäköisesti kun se paketti hajuaa, niin se menee muutaman metrin aikana niin sanottu, jos se hajuaa siihen maalivivaan kohden. Eli loppua kohden kannattaa kiihyttää koko ajan. Mutta täytyy mainita vielä loppukiihdytyksessä, että toki se riippuu merkkarin painossa, jos on täysin maksimipaino, niin ei sillä paljon enää kiihytellä siinä vaiheessa. No sitten käydään muutamia yleisimpiä virheitä, mitä voi sattua, niin oikeastaan se, että otetaan alkuun liian isoja askelia. Mäpä näytän, miten se näyttää niin vähän dramatisointa asiaa, mutta miten se näyttää. Lähdetään hoppuuden tuossa alussa, jolloin se paketti hajoaa. Tärkeintä pitää alussa se rauhallisuus ja se lähtee sitten rullaamaan, niin sitten voi kiihyttää ja ottaa vähän pidempää askelta. Ja toinen mitä kans tehdään, niin on leveät askeleet, liian leveät askeleet. Mä näytän, että se näyttää.
se idea on tässä, jos sä oot niinkö puhunut, että kävele semmoista kapeaa linjaa. Se on mahdollisimman tasasta, eli sun pitää pitää niinku lantio koko ajan tasana, että se ei tee sillä näin, niin jos sä oot liian leviä askelta, niin se... No mitähän tää tekee keskikropalle? Aika tiukilla koko ajan se on. Se, että jos sä yrität liitää sillä tavalla... Näin. Tähän virheeseen oikeastaan auttaa se, että sä kuvittelet, että sun lantio menee niinku suoraan nauhaa pitkin. Tavallaan, että se pysyy paikalla ja polvet niin kuin on, tekee sen niijauksen. Elää kävele sillä jalat pönkkönä vaan keskivartalo. Näin. Mitä muita virheitä, niin mä en sano, että on virheitä, ehkä makukysymys, mutta liian pehmeät kengät. Mä suosittelen, että on tasapohjaiset kengät, mielellään kovat, joku tennarit tai semmoiset. Jos on esimerkiksi kauhean pehmeät, joku juoksulenkkarit, niin sun jalakka saattaa alkaa muljumaan. Niin kuin varmaan tiedätte, kyykyssä ja maastovedossa, niin ei ole hyvä, että on pehmeät kengät, kun jalat ei ole tukevalla pohjalla, niin sanotusti. Toki voi olla lenkkarit, mutta silloin mä suosittelen, että siinä se ristituki ja nilkkatuki ja päkiäosuus on semmoinen tukeva ja tasapohjainen mahdollisimman hyvä. Eli siinä on hyvä tuki niin sanotusti. Sitten yksi yleinen virhe kanssa on se, että asetetaan se aisa liian ylös, jolloin käy sillä tavalla, että sä ehkä kokeilet vaikka tää merkkaria. Mä voisin tehdä yhden ylempänä tämän. Mutta siinä kävi silleen, että mä pystyn tekemään tyhjänä, mutta heti kun tulee painoa, niin mä painun vähän kasaan, niin se raahaa maata ja mä joudun pudottaa se useamman kerran. Se putoaa mulla kesken vaiheen, jolloin se ikinä on hyvä juttu, se syö paljon aikaa. Mutta katsotaan mitä varusteita tässä käytetään lähtökohtaisesti. No niin, sitten näitä yleisimpiä varusteita, mitä näissä merkkarikannossa käytetään. Totta kai tämä ei halua vie siihen, että on missään se välineurheilua tai mitään muuta. Varusta tähän ei tarvi tähän lain itsessään, mutta kun ehkä kengät suosittelee asfaltilla kävellessä, mutta itse tykkään tosiaan käyttää tasapohjaisia kenkiä. Mä oon tämmöiset paljasjalkakengät tässä. Kans tykkään käyttää polvilämppäreitä ja ihan nostovyötä. Ja saattaa olla joku lämpövyö siellä alla, mutta käytännössä nämä on ne varustat, mitä sä itse tykkään käyttää. Ja totta kai magnesiumia niskaa ja käsitäkin tykkään käyttää. Niskassa on tärkeä kanssa mankkaa. Tuossa merkkarissa, millä äsken tehtiin, niin siinä on tuo teippi, niin se pitää aika hyvin, mutta muuten suosittelen, että olisi magnesiumia niskassa ainakin kisapäivänä ja tälleen, niin se pitää huomattavasti paremmin. No sitten ekstra vinkki tähän loppuun. 3 ekstra vinkkiä. Jos on niin kuin superjouk, eli tarkoittaa, että on ainoastaan merkkarin kanto esimerkiksi, vaikka 20 metriä, niin mä itse olen käyttänyt sitä tekniikkaa, että sanotaan 2-3 metriä riippuu painosta, ehkä 5 metriä ennen maalia. Mä otan kunnon hapeet ja pidän sen hapeen loppuun asti, koska mä huomaan, että silloin kun sä hengität, se aina pikkusen pääsee painetta pois kropasta, mutta jos ottaa kunnon hapeet ja loppuun kohden vielä kiihyttää, niin sä voit päästä maaliin sen menettämättä niin kuin sitä. Aina kun sä et hengitä, niin maitohappoa kertyy ja se alkaa hapottaa hullun paljon enemmän, niin se ei haittaa mun mielestä semmoisessa 20 metrin matkalla, 15 metrin matkalla, jos sulla ei mitään yhdistelmää sen jälkeen. Eri, jos sä pitäisi parkut sen jälkeen lähteä kantaa, niin silloin mä totta kai suosittelen, että hengittää loppuun asti, mutta tämä on semmoinen ekstra, millä voi saada ehkä puoli sadasosaa, muutaman sadasosaa se tiivistettyä vielä sitä omaa aikaa. Sitten toinen ekstra vinkki on se, että split stance, eli tämmöinen aloitusasento, vähän ristit. Tässäkin on se huomio, että jos on kevyt paino, niin silloin se toimii, mutta jos on liian raskas paino sulle, niin mä en suosittele ainakaan alussa lähteä reenaa. Ei tarkoittaa sitä, kun sä oot lähössä, niin sä et seiso näin, vaan sä seisot pikkusen jalat näin. Mikä tässä on apua on se, että kun sä lähdet käveleen sitten, niin sä oot jo vähän niin kuin menossa. Sun on helpompi ottaa se toinen ensimmäinen askel. Niin käytännössä ihan perinteinen, kaikki vaiheet on samat. Se riittää, että se on puoli jalakakin ees se toinen. Sä säästät siinä pikkusen aikaa ja pääset vähän nopeampaa eteenpäin kiihyttää. Eli tommonen riittää ihan pieni. Sama pätee kaikissa kantolajeissa, niin kuin farkuissakin esimerkiksi. Tommonen split stance niin sanotusti. En hoksaa mikään suomennossa. Ehkä risti askel, limittäis askel. Mut kuitenkin tuommoinen idea. Ja kolmas vinkki on se, että tai hengitystä voi treenata esimerkiksi lisäpainoilla lankutuksilla. Kun vaat lisäpainolankkuun selkää painoa, niin sä joudut pitämään keskivartalon koko ajan tiukkana. Mutta kuitenkin koko ajan hengittää, niin sitä voi reenata esimerkiksi merkkarihengitystyyliä siinä. Se hengittäminen on ehkä alussa se vaikein oppia, mutta se on erittäin tärkeä oppia hengittää. Pientä, koko ajan pientä hengitystä, pientä askelta, niin sä opit sen hengityksen ja se tulee paljon miellyttävämpää kantaa sitä merkkaria. Mutta hei, se oli semmoinen lyhykäisyydessään merkkarikanto. Opetusvideo. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, jotakin hyötyä saitte, niin mahtava homma hei. Ja
Palataan ensi videolla.